Mä oon Sari Torvinen, tuon ammattikorkeakoulusta taideakatemiasta sieltä. Ja esittelin tämmöistä meidän just alkanutta In Publicin Particular-hanketta, nimetään meillä IPIP. Ja se lähti käyntiin tässä nyt lokakuussa 2015, kestää tuonne vuoden 2018 loppuun saakka. Ja mä kerron ensiksi siitä, että minkälainen se projekti on niin suurin piirtein olisi, kun se nyt ollaan tästä suunniteltu, että mitä lähdetään tekemään, ja sitten toisaalta sitä, että minkälaista se oli se hakeminen siihen. Yleisesti sanoo, niin se on ollut tämmöinen kansainvälinen tilannesidonnaisen taiteen projekti. Ja mitä me tehdään, niin meillä jokaisella on valittuna sieltä kaupungista yksi katu. Ja sen kadun varrella ruvetaan pitämään niiden kadun toimijoiden kanssa, jotka on vaikka kauppoja tai pubeja tai erilaisia yhdistyksiä tai kirjastoja sun muita laitoksia, niin mitä onkaan. Näiden toimijoiden kanssa niin yhdessä lähdetään tekemään työpajoja, ja niiden työpajojen summana tehdään sitten yhdessä taidetta. Meillä Turussa tapahtumapaikkana on Linnankatu, joka on aika mahtava katu, melkein 4 kilometriä pitkä. Siinä onkin haastetta saada se jollakin lailla näkyvästi haltuunsa vähäksikin aikaa. Kun meillä nyt Turussa täällä on ollut tällaisia julkisen tilan taidekursseja ja erilaisia tilaisuuksia, joissa niin törmätään siitä, että tehdään teoksia julkiseen tilaan tai puolijulkiseen tilaan, niin tuli semmoinen olo, että sitä opetuksen metodeja olisi hieno saada kehittää semmoisten ihmisten kanssa, jotka on samaa alaa tekemässä ja ehkä vähän pidemmälläkin olisivat vielä, kun meni aina jotain voisi oppiakin. Se olisi kauhean kiva. Sitten tuommoinen, kun yleisötyö ei ole meillä niin kuvataiteessa välttämättä ihan se aina se ykkösjuttu silleen, kun lähdetään tekemään töitä. Moni kuitenkin lähtee siitä omasta niin kuin maailmastansa vähäsen. Niin. Tämä oli semmoinen niin kuin kiinnostava pointti meille, että miten me voitaisiin semmoista treenata jotenkin. Ihmisten kohtaamista, se tulee tämmöisessä yhteisöllisessä tekemisessä paljon esille. Tai ihan sitä, että miten sitten niin saataisiin vaikka uusia yleisöjä meille. Sitten me toivottiin, että saataisiin tämmöinen kansainvälinen verkosto aikaiseksi, että voidaan toisiamme työntää eteenpäin. Ja sitten ihan tämmöinen raaka pointti, että ulkoinen rahoitus on OKM rahoitusperusta oppilaitoksella.